Siis sanotteko, että on vaan askarrella, vaikka se käy käsiksi ihmisiin? Hän ei ole ennen tehnyt näin. Tai edes ottanut kontaktia. Hän kyllä katsoi muhun äsken. Outoa. Normaalisti tämä potilas vaan istuu ja piirtää. Ei puhu mitään. Me ei tiedetä hänen henkilöllisyyttään. Mies löytyy harhailemasta metsästä. Kamala kohtalo. Sä oot kieltämättä ollut viime aikoina suhteellisen raskasta seuraa.